Hei, tässä Max Thompson Oho Live TV:ltä. Iranin ja Yhdysvaltojen sota on nyt kestänyt yli 3 viikkoa. Mutta sen todellinen uhri ei ole enää vain Lähi-itä, se on koko Aasia. Diesel- ja lentopolttoaine kerosiini ovat kriittisessä puutteessa. Miljoonat ihmiset kärsivät jo nyt. Mennään faktoihin. Tilanne on akuutti. Brent-öljyn hinta on noussut $118–122 barrelilta viimeisen 48 tunnin aikana. Iran on estänyt 35–40% normaalista öljynvirrasta Hormuzin salmessa. Tankkerit joko odottavat tai kiertävät Afrikan ympäri. Se lisää 10–18 päivää toimitusaikaan. Asian varastot ovat vaarallisen alhaiset. Intia, dieselvarastot 18 päivän kulutukseen, kerosiini lentokentillä 7–9 päivää. Japani, diesel 22 päivää, kerosiini 12 päivää. Etelä-Korea, diesel 19 päivää, lentopolttoaine 9 päivää. Indonesia, Thaimaa, Filippiinit, diesel 12–15 päivää, kerosiini 6–10 päivää. Kriittisin tilanne. Kiina selviää vielä valtion reservien ansiosta, mutta lentokenttien kerosiini on paikoin alle 10 päivää. Vaikutukset ovat jo näkyvissä. Intiassa dieselpula lamauttaa maatalouden ja logistiikan. Lentoyhtiöt peruvat 15–20% lennoista. Diesel plus 45%. Lentoliput plus 30–50%. Japanissa ja Etelä-Koreassa teollisuus kärsii. Autot, elektroniikka, laivanrakennus hidastuvat. Lentoyhtiöt leikkaavat 25–35% kansainvälisistä lennoista. Lentoliput Aasia-Eurooppa plus 60–90%. Kaakkois-Aasiassa maatalous ja kalastus pysähtyvät. Veneet eivät pääse merelle. Turismi romahtaa. ruoka- ja energiakriisi pahenee. Riisin hinta plus 30–50%. Kiinassa tehdasteollisuus hidastuu, koska raaka-aineiden tuonti kärsii. Miksi näin nopeasti näin pahaksi? Hormuzin salmi kuljettaa 18–21% maailman öljystä. Suurin osa menee Aasiaan. Iranin hyökkäykset ja Yhdysvaltojen vastaiskut nostivat vakuutusmaksut 900–1 400%. Monet tankkerit eivät lähde liikkeelle. Kierrätysreitit Afrikan ympäri lisäävät toimitusaikaa 2–3 viikkoa, joten varastot tyhjenevät salaman nopeasti. Jos Hormuzin salmi ei avaudu pian, Aasian diesel- ja lentopolttoainepula johtaa ruokakriisiin ja talouskasvun pysähtymiseen. Tilanne on jo kriittinen monessa maassa. Japani ja Etelä-Korea kestävät pidempään, mutta eivät ikuisesti. Seuraa tilannetta reaaliajassa oholivetv.comissa. Tuomme sinulle viimeisimmät tiedot ilman sensuuria. Tilaa nyt ja laita ilmoitukset päälle. Tässä oli Max Thompson Oholive TV:stä. Pysy ajan tasalla. Hyvää yötä.